Klokka on 5.50. Ollaan jollain pimeällä Basicsellä Narjuanissa. Olisiko ehkä tässä? Ja nyt lähdetään kohti Kiinaa. Viime yöllä oltiin 2000 metrissä ja nyt me ajellaan täällä 3200 ja noustaan vielä 3700. Ja jos käy niin, että meidän auto hajoaa tänne ylös, niin meillä on vaara saada vuoristotauti, koska me joudutaan nukkumaan ylhäällä ja pitäisi nousta vaan 300 metriä korkeintaan päivässä nukkumaan korkeus. Joten anna mennä mökkissä. Älä hajoa meille. Miku, kuumottaako yrittää mennä Kiinaan mitätöidyllä passilla? Kuumottaa ja arvaa, kenen ansiota se on! Suomen itellään. Ja vähän sinun. Ei minun, mä oon Suomen itellä. Sinä minut tähän soppaan. Joo joo, mitä teillä passilla kuule se. Et se kerkee muuten. Joo joo, tällä laitetaan. Nyt on Kirgisian rajan ylityspaikka ohitettu. Aini, tulli. Niin, no tulli. No, ei, oli tää kaikki. Tulli. Kyllä, mun mielestä tää oli kaikki. Nämä oli tosi avuliaita, tarkasti passit, täytti paperit meidän puolesta ja lähetti meidät matkoihin. Taaskaan auton papereista ei kysytty yhtään mitään. Tosi nopea juttu ja tosi, siis kirgisialaiset ylipäätään, se on ollut tosi tosi avuliaita koko ajan. Se on ollut tosi mukavaa. Yeah! Kiinaan! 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 Tervetuloa tänne Kaskarin alueelle kanssamme Kiinaan. Kaskarin asukasluku on noin 5 miljoonaa ihmistä. Täällä kesä on pitkä ja talvi lyhyt. Kesäaikaan lämpötila voi nousta jopa 45 asteen korville. Talvella vastaavasti pakkanen poraisee aika kovaakin, miinus 24 ei ole läheskään poikkeus näillä alueilla. Kiinan suuri moskeija sijaitsee Kaskarissa ja lisäksi suuri lumihuippu kohoaa jopa 4,5 kilometriin saakka. Joo, ei mulla vieläkään avainta tähän huoneeseen, mutta kyllä en nukkua pysty. Kauanko sä metsästit avainta? Varmaan 6 tuntia. Ei se musta jatkuvaa ollut, mutta tulihan se odoteltu. Aivan onneton hotelli. En oo ikinä ollut näin huonossa hotellissa. Niin kun, jos on jotain positiivista, en oo nää gay glitterit täällä ympärillä, mutta saavuttiin just Karakuramin alkupäähän ja nyt 450 kilometriä Kiinassa Karakuramia ja semmoinen 650 sitten Pakistanissa. Päättyi Islamabadiin sitten aikanaan. Katsotaan mitä tulee vastaan. Sitä mä vaan ihmettelen, että miten se on mahdollista, että kun on 10 000 kilometriä matkaa, niin koko ajan maisemat paranee. Sitä mä ihmettelen.
viimeinen kaupunki ennen rajaa, Kiinan ja Pakistanin rajaa. Ja tää on tämmönen upea laakso, vuoria molemmilla puolilla ja erittäin vihreätä näin kesällä. Ja ei tässä mitään. Katsotaan miten huomenna pärjätään. Sika hyvin mennyt reissu tähän asti, että on oikeasti pelottanut todella paljon niin kuin välillä. Missä? No esimerkiksi se yö siellä Nyranissa siinä Waltzikalla, kun siinä käveli koko ajan jengiä ohi, että mä nukuin todella huonosti sen. Ja sitten kun siinä tuli jengi niin kuin koputtelee niin kuin varmaan 5 kertaa sinne ja pyytää ja näin. Ja ennen Kasasten rajaa, kun nukuttiin siinä tai oltiin joku puoli tuntia tunti siinä ja kuumoteltiin, että onko ne auki ja onko mulla kaikki paperit ja muu tällaista. Ja se oli oikeasti ensimmäinen semmoinen niin kuin, että kenen puoleen sitä kääntyy, jos siellä homma kusee. Mutta kaikki nämä tämmöiset tapahtumat, mitä on ollut, niin oikeastaan sitten puoli tuntia sen jälkeen, vartti sen jälkeen, niin kaikki on mennyt ihan hyvin. Jos tämä nyt tälleen menee loppuun asti, niin tässä ei niinku mitään hätää, vaikka Pakistani on seuraava maa. Ja mitä töydellä passilla ollaan tultu Kiinaan. Kohta aletaan olla 4600 metrissä ja meikäläinen ihan himmeen huonossa hapessa, kun vatsa tyhjeni ihan täysin eilen, ei ole saanut nestettä eikä mitään pysyä sisällä ja ilma on tosi ohutta ja niin edespäin, mutta kohta päästään alaspäin menemään, eiköhän tää tästä, ei kun eteenpäin. Ylitetty Kiinan rajapiste, ainakin joku semmonen, ja vielä kiivetään vähän ylöspäin ja kohti Pakistania ja pommeja. Good news! Mitä? Mitä täytyy passi? Kiinaan sisään ja ulos. Vaikka oli sähkölaitteita, minä en luki mun passia. I'm very happy. You're now in Pakistan! I'm in Pakistan! And I have a real passport now! Next India! With a not so good passport. Kannattaako vilkuttaa, kun kaveri laakoo 4-7 kädessä? Hyvin se vilkutti takaisin hyvin. Kannatti vilkuttaa niin tällä kertaa. Jätkät, en halua liikaa nostaa teidän kuumotusta, mutta mulla alkaa nousta kuume. Ja meidän kännyköissä ei ole missään yhtään pallossa. Tultiin Pakistaniin tässä näin ja oltiin ihan kusessa. Siellä on Karakurami poikki. Kaikki meni penkin alle. Sitten löydettiin nämä, tai tultiin näiden italianojen kanssa. Ja tää oli joku ihme tässä tapahtui. Löydettiin ihan täydellinen hotelli. Tää on halpa, tää on hyvä. Meille tehtiin täällä ruokaa. Me ollaan tuolla ulkona juotu teetä ja viiniä palkkaria noitten italianojen kanssa. Ja ihan uskomattoman täydellistä ollut. Ihan,
reissun paras ilta ehdottomasti. Juho kipeänä edelleen tuolla huoneessa nukkuu, että toivottavasti se on huomenna aamuna kunnossa. Ja tossa just sovittiin, että 6 aamulla niin lähdetään lenkille. Sain ää uskaltaaks Italiaan tulla tosta noin. Aamulla nähdään. Muuta kuin nukkumaan.